Elikkä moikka vaan kaikille ja mä olen Taavi Muuli. Uhuhu. Ja nyt tänään mä kuvaan mun My Dayn. Eiks ookin siistii tyypit? Mun mielestä ainakin. Uhuhu. Täällä on kyllä niin ihanaa olla täällä tarhassa täällä näitten muitten kanssa, mutta joskus nämä muutakin ovat semmosia vähän pöhölöitä, että niin joo, että sellaista. Mut siis joo. Hei, kuuletteko tuon äänen? Joku on tulossa tänne tarhoille. Ei, se on Mimmi. Se on Mimmi. Moikka Taavi. Nyt me mennään kuule tonne hommiin. Taavi. Noniin, siis mennään. Mennään. No joo. Tää oli kohtaan jo joulukin, että miten ihanaa. No ei se mua hirveästi kiinnosta. Ai jaa. Mä harjaan Taavin, että joo. Laitetaan Taavin maiden sinne kuntas. Nyt mua siis harjataan tuolla taustalla tosiaankin. Ja joo. Taavi. Vaikka sulla on tämmönen... Mitä nyt? Taavi, vaikka sulla on tämmönen tämmönen pikkuharja, mutta silti tää on niinku ihan takussa. Täällä on kaikki takiaisia ihan takussa tämmönen vitsi. Okei. Sitten kun mä oon harjannut, koska Mimmi menee vähän hermo. No nyt mut siis saitiin harjattu. Ja nyt Mimmi lähtee hakemaan mulle varusteita, koska se menee ratsastamaan mulle. Tai se ei mene ratsastamaan mulle, mutta Milla menee. Ja nyt mä ehkä vähän haluan kuvata, kun Mimmi kävelee. Kattokaa, tonne se lähtee. Se siis lähti tosiaankin hakemaan niitä varusteita, niin joo. Noniin, hei, katso, että nyt Mimmi tuli takas. Tässä on nyt nää varusteet. Tai sun varusteet. Mulla on siis tommoset tänne varusteet. Niin joo, joten tosiaankin mä kuvan, kun laitetaan sitä selkään. Kuvaan siitä vähän. No en mä kuvaakaan, joten heippa. Niin nyt mulla on siis varusteet päällä, joten nyt me lähdetään näköjään. Tai siis mä en tiedä miksi Mimmi taluttaa mua. Koska eikö niinku me odotetaan tässä hoitopaikalla. Että me niinku Hei, älä nyt piehtaroi. Eikö me odota tässä vitsi hoitopoikalla, että vitsin millaista lahdasta. Ei näköjään sit vissiin. No, ei haittaa.
Mennään maastomilla. Mitä vitsiä? Elli, asuuko... Taivisu jalkojen varpaiden päällä. Joo, no joo. No, se on sun ihan oma vikas, kuule. Mutta eipä siinä. Me siis odotellaan. No nyt se Milla tulee. No niin hyvä. No niin Taavi. Nyt sä voit ottaa tässä Taavin. Moikka. Okei Taavi. Mä olisin tästä aidalta sun selkään. Tiedät sä innoissasi? Sit jalkkarit. Noniin, sit mennään Taavi. No niin, Taavi, nyt voitais kääntyä. No, okei. Otan siis nyt tosiaankin vähän täällä selässä päin videoita. Videota. Niin no siis nyt, mä otin siis tän kameran. Niin tänne. Okei, nyt alkaa heilua. Odota. Nyt täällä, mennä vaan. Taavi. Miksi sä nyt olet tuommoinen? Ai, Taavi. Takamara. Ei mennyt. Taavi. Ups. Kuule mä Taavi nostan tämän kameran sun selkään. Hop. Miksi nostat sen minun selkään? Ihan vaan sen takia, että sä opit kantamaan kameraa sun selässäsi. Vitsi. Nyt siellä ei ole ketään muuta kuin sen kamera. Joten nyt mene vaan Taavi. Sitten. Minä halua. En minä halua, että se on minun selässä. Niin ota se pois. En ota. No sitten minä otan sen pois. Eli otetaan ensin vauhtia. Sitten. Kaija mukka. Taavi! Taavi, nyt sitten. Taavi, ihan oikeasti. Miksi? Okei, no niin, nyt mä otan Taavi varusteet pois. Mä en kuvaa sitä. Joo. Nyt Taavi, nyt mä vien vielä sun varusteet pois. No niin, Taavi. Sitten mä vien sut karsinaan. Suoraan. Mennään. Ja nyt mut siis viedään karsinaan. Vaan tiedoksi kaikille. Sitten mennään Taavi.
sit. Otetaan tää leimi pois täältä, niin pääst syömään sen karsinaas heiniä. Näin. Ai! Ai vitsi. Noin. Ja nyt tosiaankin Taavi sanoo vielä teille loppujutit ja tai mitä nyt Taavi haluaa sanoakaan teille. Ei nyt mun osalta on. Että moi moi! Okei, no niin eli niinku nyt tää mun My Day alkaisi olla tässä ja joo. Eli siis kiitos kun katsoitte ja